Saatana. Me on annettu väärät avaimet. Oi vittu. Tää ei tarvita kämpille vaan. No niin. No niin. Ja voi vaan näyttää tuota lähtöä. Joo. Aleksi, kerro mitä me tehdään täällä tänään. Tänään me olisi tarkoitus roudata kaikki meidän vehkeet uuteen toimistotilaan. Mahtavaa. Kyllä. Let's do that. Yeah. Lyödään vain läjää kaikki joo, elikkä tota tämmönen, no. tämä tota bändi tämmönen ensimmäinen vastaisku on tota ilmeisesti liian kapea oviaukko. Tämä ei mahu tämä. Ei mahu sitä sisään. Niin, punakaanissa tosiaan. Ei mene kovin hyvin. Tässä kaljon kerran suunnitellaan meidän kirkasta tulevaisuutta. Mitä? Sori, mä keskeytän. Joo, ei mitään. Jatka vaan. Kaveri. Voi vitsi. Näin kauan. Täällä Kaljala ollaan ja ollaan Facebook-kaverit. Voi vitsi. No ei se mitään. Pistä sä mulle kutsu, niin mä sitten hyväksyn. Mitä? Eikö se ollut Viitala? Joo, Aleksi Viitala. Mä oon se ekaa varmaan. Joo, kyllä mä tunnen sut. No niin hyvä. Mietin, että mitä se tarkoittaa. Yltääkö joku tuohon? Yltääkö joku tuohon? Pitäisikö se lähteä jo nukkumaan? Joo, tosiaan tuota jätkien kanssa tänne suunnittelee tulevaisuutta. Niin, nyt lähtee illan viimeiset kuvat.